41 Jarkko Koskimaa Ähtäristä sähköasennus Tösöllä, 41 numerolla Konsa Saarinen PR Racing Team ja Opelin 43 Onni Haaviston Nokialta, pihatyö.fi ja Nikkari 44 Juho Nurminen, Padasjoen moottoriurheilijat Ford Siedalla, 45 Jesse Haukka, Konneveden moottorikerho ja UA, autokorjaamo M Haukka Fiatilla sekä 47 Jaakko Santa Huhta Honkajoen tarkemmin tuolla, kun semmoisen kengästä tullaan ulos, mutta Juuso Salminen joka tapauksessa HRT-tiimiltään tulee samaan suoraan Antti Salmela koittamaan mennyt Salon Fiatilla ja 60 jatketaan keräilyerien puolelle, kappaletta keräilyerä lähtö ja sitten mennään vähän tihemmällä kammalla, eli ykkönen ja kakkonen jatkaa vaan sitten keräilystä välieriin, eli ensimmäiseen keräilyerään Rata 1 Olli Jokinen Pohjois-Hämeen urheiluautoilut FCR. Joki lähtee hyvin liikkeelle. Ja sitten pyöräyttää hevosen kengässä. Siinä on melkoinen tulppa, sinne jää 2-3 autoa ja tulppa keskää nopeammin kuljettajat kietään tuolla harta. Näin lähdetään menemään ja 74 numerolla Matti Koivusta menee kärkeen. Kettumäen edestä, Kettumäki on siinä kolmospaikalla nyt
ja kärkijolla pyörähtää itse kärkikolmikko, mutta sitten pääsee silti Tyrkoon jatkaa ja tilanteita, kun sieltä tulee numero 9 Juharilla. Katsotaan, kerkiä on kääntää koko kärkeen, kyllä kerkiää, mutta menee suoraan. Ekasta mutkasta tuonne Marimolle, hetken päästä sitten lähtöön 10, eli kumppareiden kolmas alkuerä lähtöön 10, radalle 1 tulee Jesse Haukka, Konneveden moottorikerho-urheiluautoista, veljekset Turpeinen Fiatilla. Radalle 2 Jaakko Santahuhta, Honkajoen moottorikerho-urheiluautoille, Honkajoen radalla lähtee 15, Turva Oljajärvi menee kärkeen. Sitten liikkeelle, niin katsotaanpa se 68 Pessinen jämsäläiskuljettaja saa pienen tutun pensuuksiin ja sen jälkeen pyöritään 56. Kirkko Tietopohja menee kärkeen 104. Ja näyttää siltä, että 74 Koivisto kärkeen, Puttonen kakkospaikalle, sitten 14 numero Isokultti tulee Ovilkosta, riittääkö se, riittääkö? No ainakin siellä pyörättää ihmisiä kakkospaikalla olevan kuljettajat tekevät omat kuljetukset näin. Ja näyttäisi 6-5, Koivisto tulee kaikkein varmaisen 6-4 Tietopohjaisien kakkospaikalle 31 ja 4 kolmospaikalle ja Tietopohjaisien pyörättää tekee tähän yhteisöllä niitä ollaan liikkeellä, mitä lähtee Oljajärvi, niin ikään YK on sitten sieltä näyttää sieltä 36 Kiviniemi ja siellä on Y30. Toinen menee, hyvä tee menee takasuoralla, mutta onneksi ei lähde ajamaan sitä mitenkään. Sinne jää. A-finaali. Ojajärvi, Santahuhta, Lindruus, Kenttämäki, Piirto, Rantanen, Kiviniemi ja niin lähdetään liikkeelle ja näyttää siltä, että siellä
Ylinen kärkeen, satamissa on Lähde menee kärkeen. Kestumäki. Tässä on vähän vaihteleva kiinni. Tulee sieltä osumaa Kestumäkeen vieraan. Taitaa olla sitten Lähde. Periksi lähtee ulkoa haastaan ja pyörätetään ja tehdään turvasti ja 3 autoa tässä kärkivä. Tää lähtee Kariparkin lähtee